Mä oon lasunut mukaan niin koneita. Joku droppas. Mitä vittu mä? Downi. Aukiolla, me pinnat. Hei, tässä meidän lääkärässä. Vittu, mitä paska. Mä me hakeen aseita, mulle ei ammuksia eikä aseita. Vittu. Mä oon downin kato. Joo, mä tunnustan. Mä luulen, että teillä on aseet siinä. No vittu, SKS. Se on muukin aseet. Moks oli ainut, jolla oli aseet, ne kuoli. Moks on pääs takas. Moks, onks sä assaute kuti? Loppu. Joo. Mä oon mennyt puuttaa. Yksi ilan päätty tässä alas. Tuolla kaksi. Vihreä. Tää on yksi. Yksi tos vie. Kuisketaan. Tarpeen nosta. Joo, musta pukainen. Vasemmalle tulee osta pukainen. Tuli downi, musta pukainen. Vaippi. Nice. Auto tulee tähän lähelle. Joo. Yksi rikki. Downi yksi. Kaikki neljä hyppäs pois. Yksi kuoli. Armor rikki yhdeltä. Kuoli toinenkin. Wow. Teamvaippi, teamvaippi. Hyvä. Meillä on oikea se, nyt tipa. Aa, mä otan tutka päällä. Rikki. Downi. Nice. Kuoli. Kyllä se kääntyi siinä. Downi tuonne kauemmas. Vittu tota aseetta. Se vaalienpunainen anime ukko pomppii siellä. Tos on osto eessä, mennäänkö savuilla? Joo, sait mennään. Sait sä finissattua se down. Omaan sain. Tos on loppu, tosta kai jotain tustaa tai jotain. Yhden pois, siinä on useampi. Jaa. Älä puske ihan vaikka se kaks flashyä tuli. Perää huone. Oikea ampuja. Tossa armor rikki livellä. Siellä on useampi. Toisen takia armor rikki. Yks downi. Tossa yks. Live ping yks. Toinenkin downi. Se on downi. Toista taas rikki. Ei pysty nostaa päätä. Tässä mitään vittua. Rikki se. Nois. Cool. Sinisellä vai? Niin. Joo. Koko ajan kaksi. Tää on sinisellä. Sinisellä. Nyt pääsin. Siinä on kaksi täällä. Sama paina päällä. Mä oot se mennä. Mikä oot kulokki tuli? Siinä kulokki meni sen ressa. Joo. Mä juoksen täys. Vittu. Niin saattaa olla sille pevi. Tukala paikka. Mä heitän flashin tästä yli niin meet. Nyt lähtee. Osu flashi. Tää on tiivaippi. Jumalauta, en mä saa mun kamoja läpi. Disables. Apuja, apuja nyt. Nope, mulla on kaasumaski, mut sulla ei oo, niin sä kuolet. Onko? On, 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 on. No niin. Kaara vasemmalle vaan. Oikealla aidan vieressä. Tässä on vuoron päällä. Vasemmat ylhäällä. Toinen oli oikealla ylhäällä. Mä lähden flankkaan. Ai, se joku voinut mennä nostaankin. Ai vi. Mä menin nostaan. Meni vaan aikansa, kun mä käytin pleitteen. No niin, se puskoo tossa noin. Saakko ressu menossa? Käytä loppu. Joo joo, mutta... Ne vittu se katos. Siitä on kaksi siinä moksua. Yks pois. Siinä se oli. Enemy dropin. Jää. Vaippi tää tiimikko oli tässä lähellä. Sniperi tuolla ikkunassa ylös. Yks pois. Otetaan sisällä. Ei ku pihalla. Ei mennä sinne sisälle. Ne se on räjähteet, niin laittakaa ikkunasta. Näkyy biitissä 12 metriä. No ku tää, vittu täällä on niin tiitäjä, että... Siinä huoneessa ammutaan omiakin. Pärikon vähän ikkunaa. Jep, siellä meidän loadoutin luon. Joo, siinä lukee säkin.
Downisin. Joo, tuu tulee. Varo, ettei sun moksu takana, tiimi. Joo, mä nyt vähän juoksentelen tän. Tuolla, kelta se. Minressa. Mulla menee. Yksi tiimi, yksi jälleen. Siellä se on, tuolla se on. Yläkerta vai alakerta? Siellä kavemmalla talo. Aa, niin on. Anna mennä. Kato finisteri! Ihan pittu hyvää. Ei vittu!